Hei ja tervetuloa tänne Ruotsin suomalaisittain kanavalle. Mä oon Kati ja mä oon syntynyt ja aina asunut täällä Ruotsissa, että siksi mun suomen kieli ei ole niin hyvä. Nyt on perjantai ja ulkona paistaa aurinko. Hieno päivä, mutta vähän kylmempi, että olisikohan suunnilleen 2+ nyt. Ja mun pitää lähteä tässä kohtaa asioille. Mä oon tässä miettinyt monta viikkoa joko. Mullahan on blogeja kans. Mulla on ruotsinsuomalaisittain.se. Ja sitten mulla on yksi, no se on englanninkielinen nyt, se oli alun perin ruotsalainen. Että mä oikein tiedän mitä mä niiden kanssa teen. Toisaalta mä tykkään kirjoittaa ja ottaa kuvia ja sillä lailla, mutta mä en tiedä, onko mulla aikaa oikeastaan niille. Ja lukkaako edes kukaan nykyään blogeja? Onko blogit vielä niinkö mitä, siis mitä kannattaa tehdä? Sitä mä vähän oon miettinyt tässä. Mä en oo nytten, no varmaan koko tänä vuonna melkein päivittänyt, ennen varmaan kumpaakaan paljon ollenkaan. Ei ole oikein ollut aikaa ja en ole jaksanut ja ollut niin paljon muuta tekemistä ja muuta mietittävää. Mutta mä vähän mietin kuitenkin, kun nyt mä tässä eilen ja tänään kuitenkin katsoin paria blogia. Yksi on semmoinen, jota mä oon seurannut monta vuotta. Ja se on vaikuttaa, että se on vielä aktiivinen. Että mitä te sanotte? Lukeeko kukaan? Luetteko te vielä blogeja? Pimiä tulee aikaisin nyt. Kello on vähän yli 3:30. Ja ulkona on hämärtä ja mä oon saanut panna valoja tänne sisälle. Mä panin tähän keittiönkin ensin valoon, kun mä rupesin tätä kuvaamaan. Mutta se tulee se kuva, se video niin jotenkin keltaiseksi, kellertäväksi se valo, niin mä sammutin se valo ja sitten mä istun tässä ikkunassa. Mulla on yksi ikkuna tässä vieressä ja sitten yksi on tuolla eessä, että kuitenkin vähän valoa tulee vielä. Että tämä on se valoisin kohta, niin kuin, että tässähän mä eniten aina istun ja kuvaan. Joo, mutta nyt on siis perjantai iltapäivä. Mä rupien tässä, tai vielä vähän siivota ja sillä lailla, josta mä rupian tekemään iltaruokaa. Mä luulen, että mä teen tonnikalakastiketta. Mulla oikein haluttaa tonnikalakastiketta ja pastaa. Sitä on kauasta, kun mä tein sitä. Muuten tänä päivänä mä oon siivonut, saa sanoa, että koko päivän, että ollut siivouspäivä. Ja vienyt niin kuin roskia ja sillä lailla. Joo. Ja nythän on vaan 2 viikkoa adventtiin, kun on ensimmäinen adventti. Ja mun äiti justiin kanssa äsken soitti, kun mun tyttöruka leipoo piparkakkuja mun äitin kanssa. Pojathan kanssa leipoo, kun oli pieniä, niin mun äitin kanssa piparkakkuja aina ennen joulua. Että se on sitten adventtina ne aika vissiin leipoa. Mä en oikein piparkakkuista tykkää, mutta kun mun äitin piparkakkuista silloin kun ne on vasta otettu uunista, että ne on vielä lämpimiä ja niin kuin pehmeitä, ne on hirveän hyviä. Mutta muuten mä en kaupan piparkakkuista oikein tykkää. Piparkakkutaikina on hyvä.
Ja mun äitillä on joku vanha piparkakkuresepti, jolla se on aina tehnyt, ja se on kyllä hyvä. Joo, mutta mä päätän tämän videon tähän nyt, kun rupeaa tulleen pimiämpi ja pimiämpi. Mutta kiitos kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!